Joo, siinäpä on sitten itse valmistamia sikejä alusta loppu. Itse on tehnyt nämä ja siitä löytyy Suomosta. Siinähän on mielikuvitus rajana väreissä nyt. Tuollainen hoppe kimalta, niin vähän vihreitä on tulla keolapiässä. Ja siinä on sitten tuollainen sirppimalli. Siinä on vähän pinkkiä ja sitten vähän tuommoista kultasta on siellä. Tässä on tämmöisiä koekappaleita. Nyt siinä on tuommoinen moottoriöljy ja siinä on tuommoista hoppeta kimallettu. Mä oon vasta tämmösiä testivieoksia, että näitä vähän testailla sitten, että ottaisiko niihin mikkiä kalaa ja näin poispäin. Ja tuossa sitten tehdään lisse, mutta omaa hommansa näsäkki kun näitä värkkejä. Mutta testaillaan niitä ja jossain kohin katsotaan, että kalajaksossa sitten paremmin selviää, että tulluko näillä. Että naahalle kyllä mennään joka kalaa, mitä näillä ylös tullut. Mukavahan se on suoha omaa tekemillä tuotoksilla niin kaloja. Semmosia ikejä tosiaan ja ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin kohta tullaan sitten tarjousvideoja. Minkälaisia tarjouksia on ja ilmasta toimituskulua sun muuta on luvassa. Mutta, ja sitten tosiaan niin se kalamittakilpailu, niin minä ruppen tuossa läpikäymään. En tiedä vielä tänne, mutta joku päivä käy ne läpi ja sitten se leviää. Videolla kyllä kerron sitten voitteet, että 3 voitteita tullut. 1 vuotta sen Deeperin, 2 ja 3 jotta muita tuota palkintoja. Mutta näin kuvia tunnelmiin täältä.